Kysyimme mediakasvatuksen ammattilaisilta, miten eri tahot voisivat ottaa yhdenvertaisen medialukutaidon suunnitteluperiaatteet käyttöönsä ja miten mediakasvattaja voisi hyödyntää niitä työssään. Tässä videossa kerron esimerkkejä ammattilaisten ideoista. Suunnitteluperiaatteiden käyttöä kannattaa pohtia omasta työstä ja yhteisöstä käsin. Kehittämisen tapoja on paljon. Keskustelemalla, jakamalla kokemuksia ja tutustumalla erilaisiin esimerkkeihin voi löytää inspiraatioita ja ideoita kokeiluun. Miten peruskoulu voi ottaa suunnitteluperiaatteet käyttöönsä? Miten opettaja voi hyödyntää niitä työssään? Ammattilaiset kokivat, että suunnitteluperiaatteet sopivat sekä koulun hallintoon että opettajien hyödynnettäväksi. Tämä osoittaa, kuinka tärkeää on, että jokainen voi hyödyntää suunnitteluperiaatteita oman työn näkökulmasta. He näkivät, että on rehtorin vastuulla jalkauttaa suunnitteluperiaatteet kouluun. Ihannetilanteessa koululla on nimetty mediakasvatusvastaava sekä yhteinen mediakasvatusportaali, joka tarjoaa ajantasaista tietoa ja materiaaleja opettajien käyttöön. Toiveena on, että erityisopettajien ja avustajien resursseja on riittävästi ja opettajilla on mahdollisuuksia kehittää omaa osaamistaan. Koulun yhteistyö muiden tahojen kanssa nähtiin tärkeänä. Yhteistyötä voi syventää esimerkiksi viranomaisten, paikallisen kirjaston ja yhdistysten sekä eri järjestöjen kanssa. Erityisesti kannattaa painaa mieleen mediakasvatusaiheiset teemaviikot ja päivät. Näitä ovat esimerkiksi mediataitoviikko, digitaitoviikko, peliviikko ja uutisten viikko. Verkostojen kautta voi löytää monipuolisia ja laadukkaita mediakasvatuksen oppimateriaaleja tai tahoja, joiden kanssa tuottaa niitä yhdessä. Kirjastolta voi kysyä lainalaitteita luokan käyttöön ja järjestöiltä ulkopuolisia vierailijoita kouluun. Esimerkiksi Mannerheimin lastensuojeluliitto järjestää mediakasvatusaiheisia kouluvierailuja. Oppilaiden lähtötason tuntemisen nähtiin tukevan mediakasvatuksen toteuttamista oppitunneilla. Ammattilaiset vinkkasivat Tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus TIEKEN digitaitojen osaamismerkkijärjestelmästä, jota voi hyödyntää oppilaiden digitaitojen osaamisen tunnistamiseen. Mediakasvatusta voi integroida eri oppiaineisiin vuoden kierron mukaan. Valmiiksi suunniteltu mediakasvatuksen vuosikello madaltaa kynnystä ryhtyä toimeen. Ammattilaiset kannustivat opettajia toteuttamaan mediakasvatusta muutenkin kuin digitaalisilla laitteilla. Oppilaalla on paljon osaamista ja ideoita. Hyödynnä esimerkiksi vertaisoppimista eri medialukutaidon osa-alueiden käsittelyyn. Ammattilaiset tunnistivat, että yhdenvertaisen medialukutaidon toteuttaminen on koulussa prosessi, joka ei välttämättä tule valmiiksi koskaan. Liikkeelle voi lähteä tunnistamalla olemassa olevat vahvuudet yhdenvertaisen medialukutaidon näkökulmasta. Miten sosiaalialan yhdistys voi hyödyntää suunnitteluperiaatteita järjestäessään aikuisten mielenterveyskuntoutujien digitaitokurssia verkossa? Ammattilaiset näkivät, että kohderyhmään tutustuminen avaa oven kaikkiin yhdenvertaisen medialukutaidon suunnitteluperiaatteisiin. Kohderyhmän tarpeiden kuuleminen auttaa suunnittelemaan toimintaa tarveperustaisesti. Hyvin tehty pohjatyö edesauttaa oppijoiden sitoutumista digitaitokurssiin. Toiminnan lähtökohtana tulisi olla luottamuksen rakentaminen osallistujien kanssa ja heidän välille. Oppimiselle tulee luoda turvallinen tila ja kohtaamisen tulee olla kunnioittavaa ja rakentavaa. Ryhmän kesken voi esimerkiksi luoda yhteiset pelisäännöt. Ammattilaiset ehdottivat, että verkkokurssille voi osallistua myös nimettömänä, jolloin henkilötiedot eivät tallennu mihinkään. Parhaimmillaan osallistujat kokevat yhteisöllisyyttä kurssin aikana.
Jo toiminnan alkuvaiheessa on hyvä kirkastaa osallistujien motivaattori ja mahdollisesti asettaa porkkanoita matkan varrelle. Ammattilaiset pohtivat, että osaamisen mittaaminen voi olla yksi tapa motivoida osallistujia. Näin he saavat tietää, tapahtuuko digitaitojen osaamisessa muutosta kurssin aikana. Kurssin tapahtuessa verkossa on hyvä huomioida erilaiset pedagogiset etätyökalut sen toteuttamisessa. Toimintaa ohjaavista linjauksista ammattilaiset nostivat esille kansallisen lukutaitostrategian. Mahdollisista yhteistyökumppaneista mainittiin kirjastot ja erilaiset hankkeet. Verkostojen kautta voi saada lisäresursseja olemassa olevien rinnalle. Kannustava ilmapiiri ja onnistumisen kokemukset synnyttävät toivottavasti jatkuvan oppimisen liekin, joka motivoi digitaitojen opetteluun myös kurssin jälkeen. Miten pienen paikkakunnan vapaa-ajan ohjaaja voi hyödyntää suunnitteluperiaatteita järjestäessään toimintaa eri-ikäisille kuntalaisille? Ammattilaiset näkivät vapaa-ajan ohjaajan roolin kunnan mediakasvatustoiminnan fasilitaattorina. Hän kutsuu koolle yhteistyökumppaneita ja toimii linkkinä eri mediakasvatustoimijoiden ja johdon välillä. Vapaa-ajan ohjaaja on perehtynyt kunnan alueellisiin linjauksiin ja motivoi johtoa sitoutumaan toimintaan linjauksiin vedoten. Ammattilaiset löysivät kunnasta useita potentiaalisia yhteistyökumppaneita vapaa-ajan ohjaajalle. Seurakunnat voivat tuoda nuoret ja ikääntyneemmät kuntalaiset yhteen saman toiminnan äärelle. Kirjastolla taas voi olla mahdollisuus tarjota tiloja mediakasvatustoiminnalle, ja kriittistä medialukutaitoa voi edistää yhteistyössä paikallisen teatterin kanssa. Myös mahdollisuuksia kouluyhteistyöhön on hyvä pohtia. Ammattilaiset korostivat, että osallisuus luo vaikuttavampaa toimintaa, ja tästä syystä eri-ikäiset ja eri taustoista tulevat kuntalaiset tulisi saada aktiivisesti mukaan toimintaan. Pienellä paikkakunnalla täytyy huomioida toiminnan saavutettavuus myös pitkien etäisyyksien päästä. Kirjastoauto palvelee asutuskeskusten ulkopuolella asuvia kuntalaisia, ja digitaaliset materiaalit ovat käyttökelpoisia alueesta riippumatta, kunhan on pääsy nettiin. Vapaa-ajan ohjaajan vastuulla on tarvekarkoituksen tekeminen. Mitä, miten ja kenelle mediakasvatustoimintaa tulisi kunnassa järjestää? Toteutussuunnitelmaa tehdessään vapaa-ajan ohjaajan täytyy tasapainotella sen välillä, mitä kuntalaiset haluavat oppia ja mitä ammattilaisten mielestä on tarve oppia. Toteutuksen suunnitteluun vaikuttavat vahvasti myös käytössä olevat resurssit. Vapaa-ajan ohjaaja pilotoi ahkerasti suunniteltua toimintaa ja kehittää sitä eteenpäin tehtyjen arviointien pohjalta yhdessä yhteistyökumppaneiden ja johdon kanssa.